No niin, morjesta vaan Allu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänään jatketaan Manager Career Modea Fulhamissa. Ekassa jaksossa, eli viime jaksossa, saatiin vaan tää sarja alkuun ja nyt sitten lähdetään tonne marketille liikkumaan. Ja viime videon kommenttiin tuli ehdotus Jommu67-niminen käyttäjältä, että osta toppariksi Me Burnleystä. Ja mennään nyt ainakin katsomaan, että millainen tämä Me on. Mulla on ihan hyvä käsitys, että millainen toppari se on, mutta mä en ihan varma kuinka vanha se on. Se on 28, se on aika vanha. Toki se on kokenut, mutta... Niin. Ihan hyvä toppari ja sillai. Voisi olla meidän budjettiinkin sopiva. Ja tosiaan, mitä pelipaikkoja me nyt etitään, niin toppari ja RB on niin kuin ne kaksi ehdotonta, mihin pitää uudet pelaajat löytää. Ja pistetään täältä kans noita treeningejä menemään, että ainakin Sessionille ehdottomasti. Tuosta ne tommoset harjoitukset vaan käyntiin ja näin. Sitten elikkä Me on nyt ainakin yksi sitten, mitä tuonne voidaan vähän katsella, että jos se ostettais. Mutta mitäköhän muita sitten olis? Ketäköhän hyviä toppareita? Mulla tulee mieleen joku Harry Maguire, mutta mä en ihan varma kuinka vanha se on, koska mun täytyy vähän ikääkin miettiä, koska en mä okei, nyt on tullut tästä riimistä tarjous, joo, toi me hyväksytään vaan suoraan. Voitais saada ehkä vähän enemmän, mutta mä nyt hyväksyn ton suoraan. Päästäis siitä eroon. Tässä tulee Ben Miston sitten vähän tietoa. 80 overall, 12 miljoonaa on arvo. Katsotaan tuolla nyt on Miin kanssa. Katsotaan vielä, että jos löytyis jotain muita. Mennään katsomaan topparia. Katsotaanko Valioliiga vai? Täältä tulee varmaan aika paljon noita hakuvaihtoehtoja, mutta katsotaan, että mitä täällä on. Otetaan Valioliiga tosta nyt ekana. Mun täytyy vähän nyt rajata näitä, koska näitä tulee muuten ihan liian paljon. Tää Diop olis muuten ehkä, mutta en tiedä. Se voisi ehkä olla, toi Diop voisi olla kova. Toi Mi on muuten kyllä ihan niin kuin hyvä ehdotus, että se olisi hyvä toppari ja sillä se ei ole liian vanha, mutta mietin, että olisi hyvä saada niin kuin oikeasti tommonen vähän nuorempi toppari, mikä voisi kehittyäkin vielä ihan hyvin. Kurt Zuma. Se ei oikein nappaa, se on vissiin muuta. Onko se lainalla Evertonissa taas vai myykö Chelsea se vihdoin lopullisesti sinne Chelsea-lainalistaan, mistä on kyllä niin mielenkiintoista katsoa. Kimpembe olisi tietysti kans yksi kova, mutta sen mä nyt ehkä jätän välistä. Sitä tulee Carrerissa ostettu aina niin useasti. Ja siis ei siinä, se on sijoitus niin sanotusti, että se kehittyy niin hyvin, mutta jätetään sekin nyt ehkä väliin tällä kertaa. Pavard, ei se nyt oikein nappaa. Ei oikein nappaa Pavard. Süle olisi kans todella kova, tai Jonathan Tah, mutta mä en ihan, täytyy nyt kuitenkin ottaa huomioon, että budjetti ei ole ihan mikään niinku rajaton, että ollaan kuitenkin vähän tämmönen pienempi seura, niin täytyy vähän olla tarkempi, että ketä ostaa ja millä hinnalla, että en mä halua ihan kaikkia masseja pistää niin kuin yhteen huippuun kiinni, että mieluummin ostaa vähän niin kuin tämmösiä keskivertopelaajia, että eihän nyt oikeastikaan Fulhamissa ole mitään tommosia niin kuin maailmanluokan pelaajia. En yritä dissata Fulhamia, hieno seura ja niin edespäin, mutta joo. En tiedä. Ei noita tommosia niinku semmosia järkeviä vaihtoehtoja ole hirveesti. Se on se Mi tai... Mut toi Diop voisi olla kyllä kova. Koska se on kuitenkin niinku...
se on niin lupaava toppari. Että se voisi ehkä olla vähän parempi. Se on 21-vuotiaskin vaan. Ja se on paljon pitempi ja vahvempi ja mitä kaikkea. Annetaan scouttia vähän niin lähettää raporttia tuosta Diopista ja mennään tästä pikkuhiljaa eteenpäin. Aitista tulee tarjousta, joo toki vaan hyväksytään, tarjoaa hyvin. Kelpaa mulle. Ei me sitä tarvita täällä enää. Ja sieltä sitten Ait myi ja Riim myi. Johanssenia mä en oikeastaan halua myydä. Se on 27-vuotias ja se on kuitenkin tuommoinen hyvä all-around keskikenttä, niin siitä en halua päästä eroon. Internationalista uutista, eli okei, no Sisse ei myynyt. Kamara lainatarjous. Joo, kyllä, mielellään. Ja Francois, joo, heitä päästään on molemmat lainalle, jos ne haluaa sinne mennä. En tiedä, kuinka hyvin ne sitten kehittyy siellä lainalla, mutta ehkä niitä on parempi mennä lainalle, kuin olla täällä ilman peliaikaa. Nyt tuli Diopista toi raportti, Buenos Aireskin haluaisi Johansen, ja ei kiitos. Ja Odoi. Joo, kyllä mulle kelpaisi. Nyt katsotaan toi Diop sitten, nyt saatiin siitä raportti. 76 overall 11 miljoonaa, siis mä sanoisin, että jos me saadaan toi ostettua, niin se olisi aika hyvä. Se olisi aika hyvä hankinta. Real Madridkin on tehnyt varmaan nyt sitten jonkun hankinnan tossa, kun ne pääs uutisiin oikein. Lähetään kattoo. 11 miljoonaa on okei. Ei me saadakaan sitä, se on just siirtynyt sinne. Noniin. No sit me otetaan Mii. Sit me otetaan Ben Mii. Katsotaan, että millä hinnalla saadaan se. Ei nyt ihan liikaa viittis maksaa, kun on kuitenkin vaan Mii. 12 miljoonaa on suunnilleen arvo. Ei nyt player floppia kuitenkaan. Meillä on 45 miljoonaa budjetti. Katsotaan, heitään 10 miljoonaa eka tarjous. 13, okei. Vähän vastaan. Mä en ihan tohon kuitenkaan vielä hyväksy. Otetaan vähän alaspäin. Otetaan 11,4 miljoonaa. Okei, no niin. Sean Dice hyväksy sen. Sieltä sitten pistetään tuolta käyntiä. Ben Mee nyt sitten näyttäisi liittyvän Fulhamiin. Katsotaan, että no niin, mitä Crucial, no joo, kyllä mä sanoisin, että se on avainpelaaja meille tuolla puolustuksessa. Otetaanko 4 vuotta? Se voisi olla hyvä. 4 vuotta voisi olla ihan ok. Joo, en halua mitään release clausea. 50, okei, se haluaa vähemmän palkkaa kuin mitä se nykyisin saa, mutta sitten se haluaa ison bonuksen. No toi sopii mulle. Nice. Eka pelaaja hankittu. Mii sieltä Burnleystä hankittiin. Sitten otetaan nyt tässä jaksossa ainakin vielä hankitaan joku RB ja sitten varmaan ensi jaksossa. Mä nyt liian pitkään voi tätä jaksoa tässä kuvata, mutta ensi jaksossa simuloidaan varmaan ainakin noi ensimmäiset pelit. Sessengon ei lähde minnekään. Simuloidaan varmaan nuo ensimmäiset pelit ja tehdään jotain muuta, mutta nytten tulee niin paljon, täällä on niin paljon nytten duunia. Sisse, se jo kerran jäi siirtymättä, enkä tiedä lähteekö nytkään. Katsotaan nyt nopeasti, että mitä muut seurateus. Tää tulee nyt koko ajan, tulee Atleticoa ja no ei, painelle väreä nappuloita, Odoi. Mulle riittää kyllä tommonen 660 tonnia tosta. Nyt mä yritän noin. Nyt mä sain siirryttyä. Kun täällä tulee niin paljon näitä siirtouutisia. Amartey, Hysai Dortmundiin, Madrid osti Balotelli, mikä homma. Okei. Mut mulla on nyt kaikki noin Real Madridit ja noin muut ohitte, kun tässä tulee niin paljon muuta koko ajan, mutta katsotaan nyt sitten vielä on joku RB. Niitä katsotaan nyt vielä läpi. Joku Odriozola olisi muuten hyvä, mutta kun se on just siirtynyt Madridiin, niin mä en voi sitä ostaa sieltä. Mutta siis mulla oli Odriozola, kun mä tuossa FIFA 18 niin pelasin tuolla Wolvesissa career modea managerina yksikseni ihan niin. Mä ostin siellä Odriozola ja siitä tuli joku 87-88 overall.
että se kehittyi todella mukavasti, mutta nyt se on just siirtynyt Madridiin, niin ei onnistu sen ostaminen. Katsotaan, tehdään varmaan siellä, että mä nyt heitän tässä vaan shortlistalle jotain, jos mä löydän täältä jotain nimiä. Mutta jos en löydä, niin te voitte vaikka tuonne kommentteihin kirja, Alexander Arnold voisi olla mielenkiintoinen hankinta. Amartey on kyllä... Mulla tulee mieleen vaan Amartey, joka on CDM. Se on aina, joka mulle tulee mieleen. En tiedä sitten. Katsotaan vielä tuon liikön, koska se nyt jäi katsomatta. Mutta joo, ei täällä hirveästi tähän ikäluokkaan ainakaan ole pelaajaa saatavilla. Mutta tehdään siellä, että jätetään tämä jakso nyt tähän näin. Mä en tosiaan nyt pysty enempää kuvaamaan, mutta hankittiin Mii ja edettiin taas vähän ja saadaan kohtapuolin scouttireporttia Alexander Arnoldista. Kamara näin mä menin lainalle. Odoi ei mene. Odoita mä en saa kyllä ulos täältä, ei millään. Mutta joo, elikkä tää on nyt sitten tässä tällä kertaa ja voitte kirjoittaa kommentteja, että ketä RBtä mun pitäisi hankkia ja mielellään just tommonen vähän nuorempi, että ei liian vanhoja pelaajia, koska ettei ne jää heti eläkkeelle, kun mä hankin ne tänne. Mutta mulla ei tällä kertaa sen enempää. Kiitos, kun katsoitte. Seuratkaa mua Twitterissä, linkki löytyy videon kuvauksesta. Me nähdään ensi kerralla jonkin toisen aiheen parissa. Se on mun puolesta ensi kertaan. Morjes!